Moi! Mä lupasin esitellä ne joululahjat videon muodossa. Ja vähän ehkä jo kadunkin sitä päätöstä, koska istun yksin kämpillä puhumassa kameralle, niin hieman idioottimaiselta tuntuu kieltämättä, mutta nyt alan ymmärtää, että mitä kaikki muut blokkaajat sillä on tarkoittanut, että tuntuu typerältä. Mutta siis aloitetaan vaikka yhteisistä joululahjoista, mitä me Matin kanssa saatiin. Saatiin uudet tyynyt. Onneksi. Vanhat olikin jo aika muhkuraiset. Sitten saatiin vaaka. Matti toivoi vaakaa, en minä. Ja sitten vatkain ja kaikkea muuta tuommoista perustarpeellista tavaraa. Sitten saatiin 4 kappaletta näitä Iittalan orikolaseja. Semmosia. Ja sitten suklaata. Ja tän pyjaman, mikä on päällä, sain äitiltä. Toivoinkin pyjamaa. Ja sitten Saanalta sain tän Lauren Conradin Style-kirjan, mikä on tosi mieleinen kyllä. Tykkään hakea inspistä näistä kuvista ihan hurjan paljon. Ja joulun ehdottomasti mieluisin lahja oli Matilta. Ja kerrottakoon siitä ehkä sen verran, että luulin pitkään saavani ompelukoneen. Mä yritin saada vihjeitä hirveästi siitä lahjasta ja sitten